Moi kaikille! Tänään mä pelaan Otavankaa lisää tätä maata. Niin. Mä tuun sun viereen. Kaikille Otava tuli tänne. Hei, katso tätä mun kelloa. Häh? Mulla se on tuolla. Ota minulla. Se on vaan ihmeellistä. Mä tuun kattoo. He? Mä tuun kattoo. Miltä se mulla näyttää? Joo. Mulla se näyttää ihan normaalilta kellolta. Mä painan sen kellon käteen. Se kato kello on tässä. Joo. Ota vaan kello. Joo. Ota se kello. Häh? Miten se näyttää tuolta? Häh? Kato. Mulla se näyttää normaalilta kellolta. No se saa luvan olla kello. On tulossa yö tai huomenna. Laita sänky itelles. Mennään nukkuu. Mennään nukkuu. Mä menin juttu. Joo, mä menen ihan kohta. Joo. Oota mua. Nyt on puomikohtani. Kun mä oon Sulla oli kyllä oudon näköinen se kello. mä oon. Mä en ymmärrä. Älkää välittäkö outoista äänistä. Me ollaan Otavalla ja Otavallan pikkusiskoja. Ihanaa. No, On päivä ja ei sade. hei. Ovi tuli eteen. Mä oon niin halunnut. Tuo olisi cooli paikka. Mä teen mini-uimaltaan. Molli hiljaa! Ja tosi hyvä. Mikä on niin vaikeaa? No missä sulla on pipi? Niin. Sori, Mitä se oli? tein äsken yhden homman, jota ei pitänyt tehdä. Mä teen pikauimaltaan. Niin. Tai mä teen tän niin pikaisesti kun mä pystyn. Mäkin tein tämmösen. Se on coolin näköistä. Täällä voi avata ja sitten se siltikin pysyy. Tuonne kumalla. Kaikki te valitatte varmaan meille, että me ei osata editoida näitä, eikä me osata kaikkea. No, on menossa vasta 3. Tuo on menossa vasta 1. Niin. Arvaa, voidaanko me vielä tietää kaikkea semmoista. Mutta mä en tietystikään suutu teitä. Niin. Tää rikkoo tätä itekseen. Teit alasinen. Niin. Mä tykkään näitä tälleen. Kato Milana. Ai et tykkää? Tykkään. Mä kuulin, että et tykkää. Joo. Mitä tää rikkoo itekseen tommosen? Mun puhelin on sitten oisko seko, niin älkää ihmetelkö miksi. Multa ei tuu videoita. Tietysti meillä on aikaa pelailla. Meillä ei ole mitään taukoja silleen, paitsi jos me ollaan tehty monta videota peräkkäin, niin sitten... Missä? Joo. Me ollaan vaan silleen pelaamassa tää silleen, ei kiinnosta. Niin se lol. Hei, voitko puhua vähän isommalla äänellä? Oi! Ei, eikä ihan tommosella. Joo. Tarkoitin silleen pikkuriikki se isommalla. Joo.
Sitten nenästä. No sinne mun huoneeseen, kun ei tarvitse. Sori äänistä. Sori myös. Nyt se märisee siellä. Pikku märivauva. Minja aina haukkuu mua. Siksi, koska mä oon muka märivauva. Itse on märivauva. Eikö se piski Minja ihan märivauvaksi? Minun jädesisko. Mä haluaisin käydä hakemaan jätskin. Meillä on jätskeä. Mä tein pikauimaltaan. Tää ei mitään tekemistä täällä mun kodissa, koska tää on niin tyylisen näköinen. No! Mitä? Mä laittain vahingossa vettä. Kato mun videolta Otava. Tää on coolin näköinen. Mut se menee mun polulle. Joten en tykkää siitä. Sä voit sen hyvällä tavalla poistaa sen. No niin, nyt se on poistettu. Ei tarvitse sitten välittää sitä vesiäänestä. Ei niin, eikä näistä muistakaan äänistä, paitsi niistä. Että, niin miltä tää kuulostaa tää meidän ääni. Mun äänestä ei koskaan tiedä, joten se kuulostaa sitten aivan hirveältä. Sora tippuu. Mä pyörii yksi biisi päässä ja... Please notice me and I. Kuulithan sen. Mä tuossa pari minuuttia sitten kuuntelin sitä. Tää on sit iso vesiläikkä, että älä välitä. Tää on tosi iso kyllä. Miten mä saatan veteen pois? Mä en älysyn. Mitä tapahtui? Vettä menee tänne. Joka paikka. Oota. Katsomaan. Oota, jos mä osaisin täältä pois. Okei, mä tuun kattoo. No, miksi sä teit semmosen? Koska mä oon vesipauksi. Nyt sitä ei tullut. Ole hyvä. Et tarvinnut edes apua. Kyllä minulta, mutta... Tuo on kasvanut. Ai niin, niitä ei saa luovalla. Miten? Kaakaopapuja. Niin. Katoin vain, että kuinka kauan tämä on kestänyt. Mä voisin tehdä itselle vaikka... Mihin makuutiota käytän? Nyt se värisee vieläkin. En tarkoita siis pahalla. Ui, tää näyttää coolilta. Tuu katsomaan vesipauksi. Okei. Mä en jaksa tota huutoa. Hei, laitoinko mä johonkin vahingossa tämmösen? Tuu katso mitä siellä näkyy.
Oi, se on kuuli. Jee. Siellä käy uima-auto. Se on mun uima-alaskin. Sulla on hieno koti. Ja. Vau, täällä menee joku tämmönen tunneli täällä. Mennäänkö? Tää on tämmönen... Hei! Täällä oli oikeasti silloin joskus ollut noita... Mitä ne on? Mä oon veenpohjas kyykyssä. Hehehe. Mitä siinä? Kato, mä en edes paina ylöspäin näppäintä. Mä en edes painanut sitä ylöspäin näppäintä. Joo, mutta me kattoo veteen. Mitä? Tiedätkö mitä? Nuo tappaa sut. No sä tulla pois veestä. Kato. Joo. Ottakaa video. Oota. Lopetetaan ihan suorilla vaan video tähän. Laitetaan pauseen. Ei kun lopetetaan vaan, koska tää on kestänyt niin kauan jo. Heippa. Heippa.